Tiedätkö, poikaseni, kuka oli Wilhelm Tell? Joo, kyllähän minä sen tiedän. Eikö se ollut se sukkahoususankari? Kyllä. Ja tiedätkö, mitä hän joutui tekemään, jotta sai pitää maansa ja poikansa? Eikö se ollut, että se ampui sen fruitin sieltä paijan pieltä? Ei. Kun hän heitti kirvestä ja omena oli pojan suussa. Minäkö käsitin, että sehän oli justiin päinvastoin? Kumpikos meistä on tässä historian professori? Kyllähän se sinä taidat olla. Juurikin niin. Ja koska ei ole omenakausi, käytämme perunaa.